Ollaan tosi lähellä sitä ihmistä, niin kuin lähihoitajan nimikekin, niin ollaan lähellä ihmistä. Silloin koulun alussa ajattelin, että vanhustyö ei olisi niin kuin mua varten, mutta sitten mä menin ensimmäiseen kesätyöpaikkaan hoitamaan vanhuksia ja sitten jotenkin ikään kuin sille tielle mä oon jäänyt. Joku siinä sitten vain vei niin kuin mennessään. Koulussa ehkä parasta antia oli ne työssäoppimiset ja harjoittelupaikat, joissa sitten sai sen suurimman opin. No siis lähihoitajan työhän on tosi monimuotoista ja varsinkin kotihoidossa niin täytyy olla oikeasti alansa aika rautainenkin ammattilainen, että kotihoitoon kuuluu niin laajasti erilaisia työtehtäviä, että ihan siis asiakkaan perushoidosta, suihkutuksia ja ihan tätä päivittäisen hygieniahoitoa, mutta sitten lisäksi tietysti vaativampaa esimerkiksi sairaanhoidollista haavahoitoja ja sen tyyppisiä. Kotihoidossa pärjää henkilö, joka on rohkea, sosiaalinen, tarttuu toimeen, osaa havainnoida asiakkaiden tarpeita yksilöinä ja osaa kohdata asiakkaan siellä hänen kodissaan. Onhan se nyt ihan luonnollista, että osa asiakkaista tulee tärkeämmiksi ja läheisemmiksi. Voi olla pitkiä hoitosuhteita, siis voi olla, että on monta vuotta olet hoitanut jotain tiettyä ihmistä, asiakasta siellä. Mutta siinäkin kohtaa sitten ehkä niinku työkaverit ja siitä asiasta puhuminen niin auttaa. Mutta on se aina sellainen pysähtymisen paikka, kun joku sitten menehtyy. Kyllä tämä niin ihmisläheistä työtä on, että jotenkin ajattelee itse, että jos jonain päivänä olisikin sillä, että ei tuntuisi enää miltään, niin ehkä sitten pitäisi miettiä, että onko sit oikeassa työssä.